Moi! Äiti yrittää blogi on mukana Blogiringin, Indidaysin ja F-Secure Safe-palvelun kampanjassa. Huolestuttaako sua koskaan maksaa verkossa luottokortilla? Tai pelottaako sua, kun lapset surffailevat netissä itsekseen? Tai ootko kenties kadottanut kännykän ja siinä vaiheessa ainakin ruvennut pelottamaan, että meneekö tiedot väärin käsiin? Nyt on niin helppokäyttöinen ja helppo asentaa tämä uusi palvelu, joten testaa. Mä teen verkko-ostoksia viikoittain ja veikkaan, että aika monet tekee niitä jopa päivittäin. Joten tällainen lisäturva on varmasti tervetullutta kaikille. Katsotaan minkälainen tää paketti on. Miten tää nyt asennetaan tää Safe-palvelu. Täällä on tällainen koodi. No niin, nyt päästään laittamaan. Tällaiselle sivulle kirjaudutaan ensimmäiseksi ja sinne syötetään sitten omat tiedot ja se koodi tuosta paketista. Seuraavaksi syötetään se koodi tuosta paketista. Tänne olisi voinut kirjautua myös Facebook-tunnuksilla, mutta jostain syystä musta nyt tuntuu, että mä en halua tällaista turvajuttua tehdä niillä tunnuksilla, vaikka muuten käytänkin paljon tuolla Facebook-tunnuksia kaikenlaiseen. Äidin pikkuapuri. Ja sitten tultiin tänne. Heidi. Tänne voi lisätä muita ihmisiä ja aion lisätä tänne mieheni, jotta hän voi myös laittaa puhelimeensa tämän suojauksen. Sitten tänne lisätään nämä laitteet. Nämä on muuten kaikki englanninkielisiä nämä ohjeet, mutta todella yksinkertaisia. Sitten valitaan laitteen tyyppi, joka halutaan suojata. Ja ajattelin laittaa nyt ensimmäiseksi tämän puhelimen, jolla tätä videotakin kuvaan. Puhelimen suojaus oli todella yksinkertaista. Mä vaan latasin applikaation App Storesta. Nyt olisi vuorossa tämän itse pöytäkoneen suojaaminen. Sitten vaan normaalisti kaksoisklikattiin kuvaketta ja nyt se menee tämän asentajan läpi tää systeemi. Nyt tää suojaa selausta. Nyt kaikki mun lukijat saavat 4 kuukaudeksi ilmaiseksi käyttöön tämän F-Secure Safe-palvelun ja yksi onnellinen saa arvonnan kautta koko vuoden palvelun ilmaiseksi käyttöönsä. Käy osallistumassa arvontaan blogissa.